hassua nähdä itsensä tuolla isollakin näytöllä. Mutta terve vaan kaikille. Olen tosiaan Fanni, niin kuin kuulutuksesta kuulitte. Ja ehkä toisin kuin moni puhuja täällä, niin minä en ole insinööri, vaan tietojen käsittelijä. Ja meillähän valmistutaan filosofian maistereiksi. Eli sehän tarkoittaa sitä, että meillä on sitten vähän vähemmän sitä matemaattista ja fysiikkaan orientoitunutta opiskelua. Mutta mä nyt kerron teille vähän mun polusta ja mitä siellä matkan varrella näkyy ja miltä se tällä hetkellä näyttää. Eli musta tuntuu, että kun miettii sitä omaa uravalintaa, niin täytyy lähteä sieltä lukiosta, koska silloin mä olin itse ihan vielä hukassa, että mitä ihmettä teen. Mä tiesin, että mua kiinnostaa historia, taideaineet, sitten psykologia, filosofia, tämän tyyppiset. Mutta mä en oikein osannut silleen ajatella, että minkälaista työtä mä haluaisin tehdä, vaikka mua nämä asiat kiinnostaa. Ja toisaalta kiinnosti matkustaminen, kansainvälisyys ja jotenkin ehkä kirjoitusten aika oli vahvasti semmoinen, että ei ihan hirveästi huvittanut lukea ja kirjoittaa enempää siinä tilanteessa. Ja sitten näin tämmöisen infotilaisuuden ammattikorkeakoulusta, tietojen käsittelystä. Ja sitten mä ajattelin, että hei, tuo on aika kiinnostavaa, että ehkä ammattikorkeassa on vähän erilainen näkökulma kuin yliopistossa, että jos siellä olisi enemmän sitä käytännön asiaa. Ja lähdin sitten kokeilemaan ja kokosin tuohon kuvaan vähän semmoisia asioita, mistä itse tykkäsin erityisesti siellä opinnoissa, mutta mulle oli tosi mukavaa se, että se opiskelu oli englanniksi. Sitten mä jotenkin koin, että siinä se tradenomin opinnoissa se business- ja IT-yhdistelmä avasi ovia molempiin suuntiin. Ja sä voit siitä sitten muokata sitä sun polkua, kumpaan suuntaan haluat. Että vaikka siellä opetellaan koodausta, niin kaikista ei tarvitse tulla koodareita lopulta. Ja sitten siellä opinnoissa oli sitä käytännön tekemistä, muun muassa semmoisia yhteisiä projekteja, mitä tehtiin tiimeissä, että se ei ole mitään yksin pakeltamista. Ja siinä opintojen lomassa mä opin toisaalta, että mitä siellä tietokoneen sisällä on, emolevit sun muut. Siellä oppi tietokantojen rakentamisesta, nettisivujen tekemisestä, puhelinapeista ja sitten ihan omasta valinnasta muun muassa graafista suunnittelua, koska mulle se taide ja visuaalisuus oli kiinnostavia juttuja. Ja sitten siellä on se liiketoimintanäkökulma ja totta kai valinnaisilla opinnoilla voi sitten sitä omaa osaamista ja tutkintaa sillä tavalla muokata. Ja siinä sitten kun valmistuin tradenomiksi, niin kovasti mietin, että se pitäisi alkaa töitä hakemaan. No mä en oikein tiennyt vielä, että mitä työtä mä haluan tehdä ja halusin jotenkin mennä syvemmälle vielä tähän ja opiskella lisää. Niin päätin hakea sitten tänne Oulun yliopistolle. Ja tässä Part 3 yliopistolla sitten huomasin, että se mun alustava kiinnostus sinne esimerkiksi nettisivujen tekemiseen ja tämmöinen syveni siihen, että miten ihminen ja teknologia vuorovaikuttaa. Ei pelkästään se, että me ymmärretään käyttäjiä, että katsotaan vaikka jollain teknologialla, että miten se katse kohdistuu sillä nettisivulla, että me osataan tehdä parempia käyttöliittymiä, mutta myös se, että kun me luodaan teknologiaa, niin se muovaa sitä meidän toimintaa. Vaikka ihan se, että meillä on matkapuhelin nykyään, niin muuttaa sitä, että jos me sovitaan kaverin kanssa, että hei, tavataanko tuolla kaupungilla, niin joskus on pitänyt sopia, että hei, nähdään siellä rotuaaripallolla Oulussa, Oulu esimerkki, niin sitten ollaan luotettu, että se kaveri tulee sinne, mutta nythän me voidaankin siellä matkalla jo todeta, että hei, apua, olen myöhässä, mennään sittenkin tuonne, tämän tyyppisiä asioita. Niin se muovaa sitä, että millä tavalla me toimitaan siinä meidän jokapäiväisessä elämässä, monilla tavoilla. Ja siinä sitten, kun tein gradua, niin varjostin IT-alan yrityksessä työskentelevää henkilöä viikon ajan. Siis oikeasti seurasin sitä tyyppiä ja muistivihko kädessä, että no nyt se meni tuonne ja nyt se puhui näiden tyyppien kanssa. Ja se oli tämmöistä laadullista etnografista tutkimusta. Ja sitten mä huomasin, että tämä on aika hauskaa hommaa. Mua kiinnostaa tämä. Ja kun sain sen gradun valmiiksi, niin mun graduohjaaja kehotti, että hei, kannattaisiko sun hakea, että meillä on täällä paikka auki yliopistolla jatko-opiskelijaksi. Ja sitten mä ajattelin, että no, sama kai se on käydä juttelemaan, että mikä homma, että en tiedä vielä mitä haluan tehdä edelleenkään, että käydään juttelemaan. No siitä lähti väitöskirjatutkimus. Ja tämä tuli sitä kautta, että meillä oli tämmöinen LUNO, lukiolaista nostetta ohjelmistoalalle hanke, missä me koitettiin tehdä ohjelmistoalaa tutummaksi lukioissa eri oppiaineiden kautta.
Ja sitten nykyisin meillä on tämmöinen Tikosilta-hanke, missä me koitetaan rakentaa vahvempaa siltaa niiden välille, eli lukioiden ja korkeakoulujen välille. Ja mitä tässä on itse oppinut, niin on päässyt tekemään hirveästi käytännön asioita ihmisten kanssa. Ja samalla on huomannut sen, että kun on koittanut puhua tästä meidän alasta, että se ei ole helppoa. Meillä on hirveästi alaan liittyvää sanastoa, mihin pääsee sisälle sitten oikeastaan sillä opintojen aikana. Sitten on ihan selvä homma, mutta koitapa kertoa jollekin muulle niistä, niin ei ole ihan helppo juttu. Ja sitten toisaalta meidän ala linkittyy ihan kaikkialle, koska teknologia on joka paikassa. Tämän te olette varmaan kuullut kyllästymiseen asti. Mutta siinä tutkimuksessa näkyy myös se, että ne vanhat mielikuvat on vielä olemassa siitä, että minkälaista teknologia-ala ja työ on. Ja vaikka nuoret varmastikin kyseenalaistaa niitä, niin mistä saa sitä tietoa siihen tilalle, niin me koitetaan työstää sitä, mutta se vaatii tosiaan esimerkiksi tällaisia tapahtumia, että mä toivon, että saatte täältä paljon irti tänään. Ja sitten sekin, että kun päästään alan opintoihin, huomasi kuinka paljon on semmoisia pieniäkin alan yrityksiä ihan täällä Oulussa, että kuinka paljon on mahdollisuuksia työllistyä ympäri Suomen ja kuinka paljon tarvitaan meidänkin alan osaajia. Ja se ei näy siellä lukiotasolla tai itselle ei ainakaan näkynyt. Ja niin tällaisen kuvan on tutkimuksestakin saanut. Ja väittelin siinä tohtoriksi sitten toukokuussa 2021 ja sen jälkeen on jäänyt tänne tutkimusmaailmaan. Ja oikeastaan uusia projekteja on sitten liittynyt esimerkiksi kestävään kehitykseen siinä, että miten me kehitetään teknologiaa tällä ohjelmistoalalla ja tekoälyyn. Että nämä on vahvasti tämmöisiä muotisanoja, mutta ne on niitä tämänhetkisiä asioita, mitä kannattaa ja pitääkin tutkia. Ja tutkimustyöstä ajattelin sitten kertoa sen verran, kun tässä vielä on aikaa. Eli mun mielestä se on tietenkin tosi kiinnostavaa ja kivaa työtä ja toisaalta se on hirveän haastavaa ja välillä raskasta ja innostavaa. Mulle se innostus monesti nousee työkavereiden innostuksesta, että kun ne on jotenkin niin täpinöissään jostain, niin itsekin on, että jes, onpa mahtavaa. Mutta sitten mä mietin sitä, että mitä se tutkijan työ on, niin vaikka me tehdään sitä käytännön tutkimusta, kenttätyötä, niin sitten toisaalta kyllä sun pitää vähän tykätä siitä kirjoittamisesta ja lukemisesta. Mutta vaikka itse ajattelin siinä tradenomi-opintoja aloittaessakin, että onpa kiva, että enemmän käytännön tekemistä kuin lukemista, mikä ajatus mulla oli yliopisto versus ammattikorkea, vaikka se ei ihan mene niin, että kyllä meillä on sitä yliopistollakin, niin olen oppinut, tykkään tästä tutkimusmaailman kirjoittamisesta ja lukemisesta, että se on ollut mukavaa, se on luovaa työtä ja siinä tehdään yhteistyötä erilaisten ihmisten kanssa. Sitten yksi suosikki, konferensseihin matkustaminen. Totta kai siellä puhutaan tieteestä, siellä jaetaan tietoa ja ymmärrystä, mutta siellä tavataan ihmisiä, siellä luodaan kontakteja ja siellä on mukavaa, näkee vähän maailmaa. Ja opetustehtäviä voi olla eri määrin. Itse aina ajattelin, että en ainakaan ikinä opettajaksi lähde, mutta että ei sitä tiedä, mihin se polku vie. Ja yliopistossa sekin voi olla ihan mukavaa, jos sä saat vaikka ohjata opiskelijaprojekteja, missä ne kehittää nettisivua jollekin, vaikka kirkolle tai kuka nyt onkaan toimeksiantaja. Että meillähän yrityksiltä tulee toimeksiantoja tuonne opiskelijoille suoraan. Sitten mun hommiin kuuluu myös markkinointia, mikä on ehkä silleen tradenomin taustaan sopivaakin, että olen monesti mukana just tämän tyyppisissä jutuissa ja sitten meidän korkeakoulupäivillä ja muussakin. Eli vaikka lähet teknologiaan, IT-hän, mihin vaan liittyvään alaan, niin sun polku voi olla tosi erilainen kuin sun kaverilla, joka lähti sinne samaan suuntaan. Että se oma kiinnostus oikeasti voi viedä sua sinne työhön, mistä sä itse tykkäät. Eli mulla ei ikinä ollut mitään suunnitelmaa ja kadehdin niitä, jotka sanoo, että hei, mä tiedän, mä haluan lääkikseen. Mutta ihan hyvin tämä on mennyt näinkin. Että sanoisin, että älkää ottako liikaa paineita ainakaan, että tarvitsisi tietää, mihin päätyi. Mä en tiedä vieläkään. Ja tosiaan mun viesti tässä kaikille olisi erityisesti se, että ikinä me ei olla valmiita. Mäkin tässä mietin, että mitä seuraavaksi, ja saa miettiäkin. Mutta se, että sä seuraat sitä sun omaa kiinnostusta, niin mä luotan, että sillä pääsee semmoisen työhön, mistä itse tykkää. Niin toivotan kaikille onnea matkaan tämän puitteissa ja kiitos.